Joo, katsotaan. Tuleeko tästä yhtään mitään enää? No ne ohjeekin taas. Mä en taas 2 vuoteen niitä käyttänyt, niin... Vai onko sitä enemmänkin? No, täytyy katsoa miten tää menee. Ja sen sellaista. Kyllä, menes nyt sitten jo saatana. Tässä on koko yötä aikaa. Nussia näiden kanssa. Vittu, paska on viettunut, se on sillä paskalle lentänyt naamaa. Paskan myivät. No niin, no niin. 75% valmiina ja sitten se... Kai luovetti. Eikö se on 100% pitäis mennä? 100%. Asemassa on vähintään yksi vakava virhe. Vähintään. Eikö sä osaa tulkita, saatana? Mitäs helvettiä? Tää nyt meinaa. Joo. Mitäs se nyt kirjoitettiinkaan? Tutkitaan taas. Joo, ei lähde käymään, satana! Ei tässä itku auta. Tube-video tulee joskus sitten ja tämmöstä. Joo, ei kerkiä nyt. Tossakin on nyt sitten koneita tullut vähän enemmänkin taas. Tähänkin tullut ja... Tää on laaja kuva, ettei täältä itse mennä tuonne niinku ikkunan ulkopuolelle kuvailee. On se komea. Gigabyte. Se on muuten kestänyt saakeli 5 vuotta. Eikä kertaakaan Windowsta uudestaan. Sama on tossa. 5 vuotta, eikä kertaakaan. Siinä on sama kone. Lähestulkoon emo-levyt. Prossa tässä on vähän tehokkaampi. Yksytiminen vaan kuitenkin. Täytyy tuo leffa katsoa tällä koneella sitten. Oo, mä sen tiennyt jo, että vikaa siinä on ollut alusta lähtien, kun mä sen rakensin. En olisi ollenkaan tämmöistä kokoonpanoa tehnyt. Ja seuraava kone tulee myös samanlainen. Ilmeisesti. On siinä nyt kuitenkin uusi semmonevi, mutta sekin nyt tässä vähän viivästyy. Täytyy saada alta projektia alta pois, ennen kuin tämä hautautuu tietokoneista. Serverikone pitäisi laittaa. Ei saatana. Siihen kelpaa mikä vaan kuulemma. Untupe laittaa siihen Linuxi. Jompikumpi. Muistaja pitäisi testailla. Ei oo kerinnyt. Ja eipä siinä mitään. Joulu on tulossa. Joulu on kiireellistä aikaa. Siinä on muuten se filmi. Toikin pitäisi katsoa. Niin toi on muuten lahjoitus toi. Ai ai ai, on tää temmosta. Mun täytyy tällä videota veivata sitten, pistää johto kiinni ja menoksi. Jos ei toi rupee helpolla nousee pystyyn. Ei mitään, nyt täytyy mennä eteenpäin. Kello käy. Siitä muuten Mr. Vix 2-tonniselle näkee noin. Kanadan miehekin ton lämpötilan oikein. Se on toi sisempi. Sisempi ja siinä on sitten kosteusmittari. Eikä maksanut kuin 5 €. Näihin kuvia tunnelmiin. Niin, nyt on 2 mustikampaa irti. Ja. Mä ehdin tuohon Diamond Toolsinkin tässä sammuttamaan, mä epäilen, että siitäkin kiinni. Mulla oli tuossa vastaava ongelma, mä en ole sitä vielä jaksanut selvittää. Enkä laittaa paskaa takaisin. Täytyy joku muu versio hankkia. Eli se on tää. Missä se menee? Tuolla. Tätä mä epäilen kans. Se on tuossa toisessa nyt, kun se on sama. Joo, mutta mä oon vittu, kun mä teen kaiken mun turhaa hommaa, saatana. Sitten miettii, että vittu, onko se nyt taas mennyt muistia mennyt tästä koneesta, että
Se on kaikki. Onko se kaikki syytä vittu? Perkele poveri liian pieni, niin joutuu kaikki niin kireellä, en mä tiedä. Meneekö tässä samalla lailla, kun jos jänniten laskee, niin silloin virta nousee. No on täällä vähän jotain muutakin. Omaa sehläystä. Näiden kanssa. Kun tossa olisi toi. Toikin muuten. Näytäisin vähän tarkemmin. Sillu Kympinen muuten terveisiä. Mä mietin jo tätä, kun tää on ihan täysin toimiva. Ainoa vaan, että netissä tää ei oo ikinä vielä ollut, että mä asennan virusohjelma, että mä katselin tällaisen. Täälläkin toimii. Tuo on niin helvetin hidas, huonot katseluominaisuudet. Tässä olisi taas toimiva kone. Tuo on tässä muutama tuomio. Kovin on hidas. Onko se nyt Gigan muistilla nyt sitten kiinni? Jaha. Tällaista ei näkään ihan joka päivä sitten, joo. Täytyypä sitten koittaa korjata, niin sehän mun levyt on. Ai perkele. Oho. On se. Vittua. Vittuilua. Oho. Ei jumalauta. Eipä siinä mitään. Haistakoon paska. Nimenomaan. Yksi kiintolevy pois ja asema on poistettu piossista. Nyt se rupesi niinku vähän lupailemaan. Mutta ei sitä koskaan tiedä. Jatkuu sitten seuraavana päivänä. Taitaa olla pelkkää black and white jotakin saatana. Ei tai lähteekö taas. Jatkaanko mä filmin katselumia vai eh? Vittu. Kyllä on niin ihmeellisiä poukauksia tehnyt tää kone tässä lähimpänä kuukauden sisällä jo, että loppu häämöttää ja täytyy tehdä se uusi kone saatana. Mä pistän tilapäisesti uuden kovalevyn tonne. Tai uuden ja uuden, mutta täytyy vaan muutamat ohjelmat tuolla pelastaa ja ynnä muuta. Projektia riittää saatana. Vittu, kun menee aina niin myöhäiseksi, saatana tää homma. Menee vittu ihan tappelun puolelle perikäle. Katsotaan taas, miten tilanne kehittyy. Vai ollaanko tässä, kun tatti. Mutta haluatteko nähdä kohta, tai jossakin välissä, kuinka kiintolevy räjähtää? Kuinka sinne käy, saatana? Oi vittu. En kauheasti tappelisi ton kanssa. Ei jumalauta, joo. Oh, viikonloppuna toikin auki. Fanin numero. 044-927-1969. Joo. Vittu, mä sanon vaan, että nyt vaan hyvää yötä saatana kaikille. Hyvin, et voinut jatkaa matkaa, mitään vikaa. 80 mäntyä päin. Nehän se olisi kova vauhti. Ei muuta kuin eteenpäin, vaan niin saatanasti. Niska kipeenä.